itse asiassa mitään helvettiä. Terve taas kaikille. Ei. Ette te ole välttämättä nähneet edes mua kunnolla. Tai Akselia. Ei se haittaa. Okei, mä opin muutama niinku tämmöstä temppua, tämmöstä taikatemppua niinku. Et jos te haluatte nähdä. Ota se valo pois! Ja nyt tosiaan. Okei, no niin. Meikäläisillä on tässä kädessä avain. Jos näette, Aksu kuvaa kunnolla. Hyvä. Aksu on yleensä kuva. Näin. Mä saan tän kuvan katoamaan. Tän ei kuvan, vaan siis avaimen katoamaan. Ihan helposti käden käänteessä. Näin. Avustaja Pipo. Kiitti. Okei, no niin. Laitetaan tää tänne näin. Näin. Okei, hyvä. Ja sitten lausutaan taikasanat. Abracadabra! Terve. Pipo. Ja näin. Avain on kadonnut. Ei mitään. Ja nähdään! Moi! Tjadam!